koskaan vielä. Joo, kyllä. Otatko sä sen step-upin jotenkin kevyemmäksi sä kurvaat sinne? Joo, kyllä mä vähän. Mutta sen, toisaalta sen voi, jos sen hyppää, niin sen saa hypättyä hiukan sinne niin suoremmin sinne oikein. Laittaa vajeriin, mä oon nyt single speedinä, mutta se on ihan fine. Ai oho, voi pentele. Jes. Joo. Ei siinä ole siis tosiaan, sen saa ajaa ihan suoraan läpi, mutta Niin. täytyy katsoa, mä voin hidastella tossa siinä loppupätkään vähän, niin että pääset samaan vauhtiin, niin näkee hiukan. Joo, kyllä. Joo. Alright. Ai. Jee. Tuliko huonosti vinoa alas vai? Vähän vauhtia. Flatille takarengas. Ei kun eturengas. Ouch! Okei, no siinä tapauksessa.